Dayrollin vuorosuunnittelu on todella näppärä ja monipuolinen. Voit suunnitella tänne vuoroja monella eri tavalla. Täällä suunnittele kustannuspaikoittain tai sitten henkilöittäin. Lisäksi voidaan tehdä tänne vakiovuoroja tai laitella ihan yksittäisiä kellonaikoja. Ja vuorosuunnittelua voidaan tehdä kuinka pitkälle ajalle etukäteen tahansa ja julkaista vaan halutut vuorot. Lisäksi on ominaisuus, jolla saadaan tehtyä viikoittain toistuvia vuoroja, jotka sitten generoituu aina yön aikana 45 vuorokautta eteenpäin. Esittelen tosi mielelläni Dayrollia ja tätä vuorosuunnittelua tarkemmin. Voit varata oman esittelyajan vaikka multa sähköpostilla suoraan katja@dayroll.fi.